Tervetuloa uuteen jaksoon Valheimia. Tänään me tehdään omistusrikoksia dwergereitä vastaan, mitä onkaan. Niin tässä tuossa on heidän torni, heillä on pari muutakin rakennusta, mutta noita löytyy yleisimmiti. Niin juu, suosittelen vetämään Frost ja Fire Resistance. Ottakaa hyvät ruuat. Bone Messi. Joo, niin jos mahdollista, eli jos et vahingossa saa mun arroveenit seinää ennen kuin niin jos mahdollista, niin yritä katsoa, että minkälaisia dwarfeja täällä asuu. Et minkälaisia vastustajia sulla on edessä. No ei tai paljon porukkaa olla. Tää on. Tämän takia otan hiilinpottuja mukaan, koska nämä pikkukääpiöt lyö ja osuu aika kovaa. Joo, jos annatte näitä masseja Haldorille, niin älä kerro hänelle mistä sä löysit ne. No ihan vaan hyvä vinkki. Ei sille koskaan tarvi kyllä kertoa, mutta varmuuden vuoksi. Joo. Niin ei enää kauhean vaikeeta tässä vaan. Saattaa olla pieniä vaikeuksia, jos nää ei ilmeisesti tajunnut, että ystävällinen tuli on päällä. Ainakin rakennuksiinsa, mutta joo. Noniin, täältä niinku pääjuttu on tää Dwarf Extractor juttu, noukkia, joo. Ja sit toinen täällä on sitten Soft Tissue ja mitä muuta krääsää täällä lojuu ympäriinsä. Noniin. Joo niin tässä, tänne nyt voi se tappaa kunnon basen. Vittu, ne hajotti nyt omaa oveen, miten he kehtaa. Niin juu, ei nää kauhean vaikeeta ottaa pois niinku. Jos on tosi nössö, niin tänne voi tuoda niitä ketun blimppejä mitä onkaan. Ja sitten ne niinku helposti tappaa aika paljon dwarfeja, niin sitten helpompi. Sitten laittaa ne loputkin sitten hautaan. Kuinka paljon helvettiä tuolla on? Vihdoin. Joo. Niin nyt sä voit ottaa tän dwarf-paikan omaksi. Joo. Niin näistä dwarf-torneista tai kääpiö-dwerger-paikoista niin saa siis sitä soft tissueta. Mut sit täältä saa myös kuparia jostain syystä. Ja lamppuja, mitä nää dwarfit tekee. Niinku ne lamput on niinku ehkä toisiksi tärkeä asia, mitä sä täältä tuut ottaa, kun niitä saa ilmatteeksi täältä. Tai no ilmatteeksi ja ilmatteeksi. Ups, tossa on lamppu. Joo. Niin nämä lamput tai jutut on erittäin hyviä. Kun nää on niinku torch, joka ei koskaan sammu.
Ja nää on ihan hyvä valo niinku sillä. Niistä ne voi myös laittaa vyötäröille, niin silti auttaa valoa, niin joo. Hyvin toimii. Joo. Niin sepä oli sitten tämä tässä. Kannattaa ottaa kaikki lamput mukaan, kun ei koskaan tiedä milloin tarvii niitä lisää. Joo. Niin sepä ois tällä kertaa tässä. Minä alan sen laittaa tänne taloa pystyyn, tai no taloja. Niistä ensi kerralla minä näytän miten exterminoida siikkäreitä tuolta niitten pesistä.